Niin, todellakin tervetuloa Suomen Pankkiin ja Rahamuseoon. Meillä on kappale historiaa täällä. Mutta me aloitetaan se filmillä. Valot pois ja filmi päällä. Lain mukaan ministeriksi voidaan kutsua rehellisiksi ja taitavaksi tunnettuja syntyperäisiä Suomen kansalaisia. Herra pääministeri, onko uskottavaa niin, että Pohjois-Suomessa ei ole yhtään rehellistä ja taitavaa syntyperäistä Suomen kansalaista, koska Oulun ja Lapin lääneistä ei ole ainuttakaan ministeriä teidän johtamassanne hallituksessa? On monia muitakin lääniä, joista ei ole ministeriä, niin että ei näitä niin kuin lääneittää näitä ministeripaikkoja. Ja että onhan teillä ainakin pääministerin sihteeri Lapista. Ja minä kun olen aikoinaan 5 vuotta istunut sillä paikalla, niin mä voin sanoa, että pääministerin sihteeri, jos hän on aktiivinen, niin kuin kansanedustaja Väyrynen esimerkiksi, niin hän on paljon vaikutusvaltaisempi kuin yksityinen ministeri. Onko pääministerin sihteerinä oleminen kuin ministerinä olemista? No ei nyt tietysti niin voida sanoa, mutta se on totta, että jos pyrkii todella vaikuttamaan asiaan, niin siihen on varsin hyvät mahdollisuudet olemassa. Tapasin Paavo Väyrysen tuossa tullessani töihin museokadulla ja kerroin, että hän olisi kerrankin hyvin myönteisessä valossa esillä, jos pääsisi paikalle, mutta oliko toinen tilaisuus. Eli Seppo Kääriäinen täällä, joka on tohtori, on pankkivaltuutettu, on pitkäaikainen vaikuttaja keskustassa. Meillä on Juha Tarkka, joka on kirjoittanut Suomen Pankin historiaan. Ja idea on tänään käsitellä Ahti Karjalaista poliitikkona ja pankkimiehenä, käydä hänen uransa asteittain läpi. Mutta lähdetään liikkeelle. Milloin Seppo tapasit ensimmäistä kertaa Ahti Karjalaisen? Se oli varmasti vuosi 1970. Ahti Karjalainen oli silloin tullut pääministeriksi, se oli syksyä 70, toisen kerran pääministeriksi. Ja minä olin tullut Pursimiehen kadulle keskustan puoluetoimistoon töihin, täälläkin olevan Jouko Loikkasen vaikuttamana, osittain varmaan myös valitsemana. Ja Ahti oli siellä keskustan puoluehallituksen kokouksessa sedostamassa hallituksen politiikkaa. Minä siellä sivupenkillä seurailin Ahtia. Ja silloinhan elettiin semmoista aikaa politiikassa, että SMP oli ottanut hirmuisen voiton kevään 70 eduskuntavaaleissa silloisen Jytkyn Veikko Vennamon johdolla, ja puolueet olivat shokissa, kaikkein eniten keskusta oli shokissa. Sitä asiaa käsiteltiin siellä kokouksessa, niin muistan, kun Ahti jurahti tällaisen oman mietelmänsä, että kaikki kuplat puhkeavat aikanaan. Se jäi mieleen, ja kun jälkeenpäin miettii, että Ahdin mietelmää, niin eikö siinä ole vinhaa totuutta? Mites se oli samaan aikaan, kun Väyrysestä tuli pääministerin sihteeri suurin piirtein? Niin tuli, ja hänhän tuli tuolle paikalle osittain, niin minä arvelen myös ikään kuin palkkiona siitä, että hänestä ei tullut silloisen keskustapuolueen puoluesihteeriä. Hänhän oli siinä vähän niin kuin ehdollakin sille paikalle. Ja Mikko Immonen valittiin puoluesihteeriksi, mutta katsottiin, että se pitää nuorelle miehelle antaa vähän tätä palkintoa. Ja tähän varmaan vaikutti myös se, että haluttiin pohjoisen edustavuutta vahvistaa keskustan vallankäytössä ja ottaa Lapin mies siihen, tai peräpohjolan mies sitten siihen pääministerin sihteeriksi. Täytyy sanoa sitten, että on tavannut Ahti Karjalaisen ennen sinua. Nimittäin Ahti Karjalainenhan on Mikkelin Lyseosta, joka tulee varmaan toistumaan useita kertoja illan aikana. Ja Mikkelin Lyseo täytti 90 vuotta vuonna 1962. Karjalainen oli pääministerinä ja juhlapuhujana. Ja Lyseo halusi tervehtiä pääministeriä ja laittoi parhaat poikansa poikakuoroon, joka lauloi hänelle atenalaisten laulun. Ja siihen liittyy semmoinen mielenkiintoinen tapahtumasarja sitten, kun tuli illalla kotiin, kerroin isälle, että olen kuullut, kun pääministeri on puhunut ja me hänelle lauloimme, niin me kuuntelimme tämän Karjalaisen puheen radiosta illan suussa. Puhe oli päättynyt, isä oli hetken hiljaa ja sanoi,
Ahti Karjalaisesta tulee vielä Suomen presidentti. Tämä on ensimmäinen kerta, kun kuulin tämän ajatuksen, siis 62 syksyllä. No niin, siihen aikaan 14-vuotias lyseolainen ihan alaluokilla ja vähän samanlaisia tuntemuksia. Novosibirskin kriisit olivat siihen aikaan, kriisi oli siihen aikaan lauennut, niin silloin muistan, että silloisen maalaisliiton riveissä kentällä tupa iltoihin aina isä minut vei, vaikka politiikasta mitään niin paljon ymmärtänkään ollut kiinnostunutkaan, mutta silloin ruvettiin puhumaan Ahti Itä-Karjalainen. Ja muistan, kun sitten siellä suhistiin siellä tupaillossa, mutta vähän muutenkin, että niin kuin vähän tähän tyyliin, että tuo Ahti, se muuten hiihteellä on niitä Urhon latuja. Tämä, tässä on vähän samaa sävyä, mitä sinun isäsi kommentissa oli. Hänen sodan jälkeen lähti opiskelemaan valtiotiedettä. Oli muuten ensimmäisiä valtioiden kandidaatteja Suomessa. 7. koskaan valmistunut. Joo, 7. joo. Ja hän kotoisin Hirvensalmelta, ylioppilas Mikkelistä, sitten oli rintamalla. Sitten valtioiden kandidaatti. Valmistui 2 vuotta opiskeltuaan siihen. Ja milloin hän tuli sitten Kekkosen lähipiiri? Kekkonen oli kuitenkin jo suuri vaikuttaja silloin. Siis 46 hänestä tuli Maalaisliiton lehtien uutistoimiston toimittaja, 46-48 ajan hän oli siinä, ja silloin hän tutustui muun muassa Knut Möllerin, joka oli silloin jo ja myöhemmin erittäin kunnioitettava journalisti, maan kärkeä, kansainvälinen mies, ja sitten siirtyy siitä toimittajan tehtävästä, eihän Ahti oikein toimittaja tainnut olla loppujen lopuksi luonteeltaankaan, tällainen toimittajan luonne on. Niin. Tämä ja ilmaan roikkumaan. Siirtyi Maalaisen tiedotussihteeriksi 1948, oli 2 vuotta siinä, ja hänen kollegansa siinä tehtävässä oli puolestaan Matti Tuovinen, ulkoministeriön pitkäaikainen virkamies, joka vastikään edes mennyt, oli muuten UKK-seuran ensimmäinen puheenjohtaja, muistaakseni Matti Tuovinen. Ja 50 hän Ahtista tuli sitten Urho Kekkosen, siis pääministerin sihteeri, ja hän oli niissä Urho Kekkosen hallituksissa tässä roolissa sitten kaikissakin mukana. Mä olen, että siitä se alkoi, kun hän astui Maalaisliiton puoluetoimistoon, joka taas muuten 52 valmistua se puoluetoimisto, se oli sitä ennen tulla keskellä kaupunkia, niin mä olen, että silloin oli Ahtin elämän taival tiettyyn mittaan saakka, ainakin suunta oli sinetöity. Se oli Kekkosen läheisyys ja se politiikka tietyssä mielessä. Siihen aikaan alkoi kokoontua myös kokoontua Kekkosen ympärillä tätä koolinjaa, miehiä, jotka olivat ulkopolitiikasta perillä, halusivat vaikuttaa sen ulkopolitiikkaan vahvallisesti, ja joidenka sukunimi alkoi koolla. Siitä tuli varmaan tämä koolinja. Hän kuitenkin lähti sitten hakemaan töitä Suomen Pankista, ja 52 tuli Suomen Pankin palvelukseen. Miten tämä polku kulki Juha ja mitä hänen ensimmäiset tehtävät oli Suomen Pankissa? No, hän tuli Suomen Pankki, tai hänet nimitettiin Suomen Pankin tutkimuslaitoksen ylimääräiseksi tutkijaksi joulukuussa 1952. Ja hän oli silloin juuri, hallitus oli vaihtunut ja hän oli luopunut tästä pääministerin sihteerin tehtävästä ja hänelle haluttiin sitten järjestää sellainen paikka. Hän oli tietysti Kekkosen lähipiirissä jatkuvasti ja tavallaan odotti uusia poliittisia tehtäviä, mutta hän tuli sitten lähinnä tiedotustehtäviin. Hän kirjoitti osa-aikaisesti väitöskirjaa, jota hän valmisteli vuosikausia, ja sitten myöskin kirjoitti Suomen kansantaloutta ulkomaalaisille sijoittajille käsittelevän teoksen National Economy Based on Wood, joka julkaistiin sitten englannin kielellä ja lähetystöt jakoi ulkomailla. Ja hän oli tutkimuslaitoksessa tavallaan niin kuin kirjallisissa tehtävissä. Ja sitten suomensi Keynesin pääteoksen. Tästähän puhutaan oli tänäänkin. Oli eilen muuten, kun kerroin, että oli Tampereen yliopistossa tämmöisessä isossa luontotilaisuudessa, niin ensimmäinen kysymys oli, että oletteko keynesiläinen? Mutta hän siis, Karjalainen, käänsi Pentti Kivisen kanssa Keynesin pääteoksen. Miten hän tämmöiseen tehtävään? No, Pentti Kivinen ja Ahti Karjalainen oli ystäviä opiskeluajoilta, ja Pentti Kivinen oli tuohon aikaan myöskin Suomen Pankin taloudellisessa tutkimuslaitoksessa. Hän myöhemmin sitten siirtyi asuntohallitukseen. Ja ilmeisesti kysymyksessä oli lisäansioiden halu, ja toisaalta sitten nähtiin, että tämmöinen merkittävä teos olisi tarpeen
tarpeen kääntää suomen kielelle. Näin se sitten ilmestyi 51 vuonna suomeksi. Ja nähdäkseni Ahti Karjalainen siinä kyllä käännöstyössä teki pääosan. Vaikka hän ei ole niin kuin yleisessä mielipiteessä ehkä kielimiehenä pidetäkään, niin kyllähän kuitenkin tämä ennakkoluulo niin kuin siinä mielessä osoittautui vääräksi, että hän kuitenkin suomensi tämän kirjan ansiokkaasti. Saanko kysyä tähän liittyen, tähän kielihommaankin liittyen, että tämä siis varmaan tapahtui englannista suomeksi? Ehdottomasti. Kysymykseni kuuluu, että olihan Ahti kuitenkin kouluaikana, niin eikö pitkän saksan lukijoita ja niin edelleen. Mistä tulee tämä englanti? Englannin osaaminen, siis englannin taito, siis siihen aikaan, jo siihen aikaan. En Ahdin ylioppilastodistusta ole nähnyt, mutta kyllähän... Se oli hyvä todistus. Kyllä se oli, hän oli priimus, hän oli luokkansa priimus, sen mä tiedän Mikkeli Lyseossa. Ja kyllähän tämän kirjan kuitenkin menestyksellä suomensi. Ja lisäksi... Ahdistahan ei tullut kuitenkaan keynesiläistä varsinaisesti, mikä käy ilmeisesti hänen väitöskirjassaan. En tiennyt aikaisin, mutta kun luin viime yönä läpi näitä karjalaiskirjaa, niin hän oli myöskin ranskaa lukenut koulussa. Kun mä olin lyseossa, ranskaa ei vielä saatu edes lukea siellä. Hän on aika laaja kieliharrastus. Kun nuorena tutkijana jouduin raportoimaan jostain ulkomaista kokouksissa, tulin pankki vuonna 80 ja Ahti Karjalainen oli silloin VT-pääjohtajana. Jouduin jostain ulkomaista kokouksista lähettämään raportteja, niin toisin kuin muut johtokunnan jäsenet, hän lähetti ne aina takaisin ja siinä luki The Vidi, eli hän oli latinisti myöskin ja hän oli kirjoittanut aina sen marginaalin, että Vidi. Eli nähnin, olen nähnyt. Sitten Karjalainen väitteli tohtoriksi vuonna 1959. Se oli pitkä urakka. Kerropa vähän, miten se kulki. Minkälainen väitöskirja on? No hän oli yrittänyt sitä siinä Kekkosen lähipiirin ollessaan ja Kekkosen ankarasti työllistämällä tehdä kymmenisen vuotta. Ja melkoisessa vastatuulessa myöskin, koska Helsingin yliopistossa tätä työtä ohjannut professori Leppo vastusti karjalaisten poliittista uraa ja hänen myöskin taloudellisia näkemyksiään. Ja myös väitöskirjaa. Ja myöskin tätä väitöskirjaa parhaansa mukaan, mutta sitten se kuitenkin loppujen lopuksi valmistui ja siihen saatiin Veikko Halme vastaväittäjäksi, joka vastaväittäjän lausunnossaan sanoi, että aihe on ollut väittelijälle liian suuri pala purtavaksi, mutta siinä on kuitenkin sen verran ansiota, että se voidaan hyväksyä. Väitöskirja käsittelee Suomen Pankin ja valtiontalouden suhteita, niin kuin siinä sanotaan, likviditeettianalyysin valossa. Eli kysymyksessä on siitä, on keskuspankkirahoituksen historia Suomessa. Se on semmoinen historiallinen tarkastelu. Ja se oli erittäin epämuodikas siihen aikaan, koska silloin oli tämmöiset niin kuin rahan määrään liittyvät ajatukset oli kovasti pois muodissa, koska ne oli niin kuin keynesiläisyyden vastaisia. Ja Ahti Karjalaisen tätä väitöskirjaa pidettiin niin kuin monetäärisenä ja siinä ajateltiin, että rahapolitiikka ja valtiontalouden vaikutukset tulee niin kuin rahan määrän kautta ja tämä lähestymistapa herätti sitten jyrkkää vastustusta. Samoin kuin se, että se oli tarkastellut tavallaan historiallinen eikä niin kuin siihen aikaan oli muodissa niin kuin matemaattis-kvantitatiivinen. Siinä ei ollut kaavoja, vaan siinä käytiin läpi historiallisia vaiheita. Tuliko arvosanaa siitä? Annettiinko arvosanaa? En tiedä, mikä se oli, mutta luultavasti se ei ollut hyvä. Työ ei ollut sillä tavalla akateemisesti mitenkään omaperäinen. Siinä aika paljon siterattiin lähteitä ja sillä tavalla. Lassi Kangas, joka on kirjoittanut karjalaista kirjan, sanoi, että nippa nappa. Vasta väittäjäkin tosiaan totesi, että aihe oli ollut väittelijälle liian suuri purtavaksi, mutta voidaan kuitenkin hyväksyä. Mutta jos ajatellaan, että väitöstä tuli kuitenkin tohtoriksi, niin Karonkka oli myös komea tässä Kankaan kirjassa, kerrotaan siitä. Siellä puhui Kustos af Hörlin, mutta siellä puhui myöskin presidentti Urho Kekkonen ja Karonkan jatkot oli Tamminiemessä. Ja tämän kirjan mukaan ei päättynyt lyhyen, vaikka väitellyt tohtori poistui aikaisemmin kotiinsa. Hän tuli sitten johtokuntaan, kuitenkin nimitetty jo ennen väitöskirjaa. Mikä oli, mistä syntyi se idea, että Karjalainen tuli Suomen Pankin johtokunnan jäseneksi? No hän oli ollut pankin palveluksessa pitkään sitä paitsi noussut merkittäviin talouspoliittisiin tehtäviin sitä kautta, että hän oli tullut talousneuvoston sihteeriksi jo vuonna 1954. Ja sitten ministerinä ollessaan noussut vaikutusvaltaisiin asemaan varsinkin idänkauppa-asioissa. Hän oli
Kekkosen mukana ulkomaanmatkalla, joka sattui juuri näin yöpakkasten jälkeen, ja siellä solmi suhteet vastanimitettyyn Neuvostoliiton ulkomaankauppainen ministeri Patolicevi, ja tästä lähti tämmöinen hänen roolinsa tässä idänkaupassa. Hän oli niin kuin talouspoliittisesti merkittävä vaikuttaja jo silloin, ja kun maalaisliiton paikka Suomen vaikka johtokunnassa oli silloin vapaana, niin karjalainen siihen sitten nimitettiin. No niin, mennäänpä Suomen Pankista sitten tähän ministeriuraan. Meillä on pieni video siihen alkuun. Tämä lienee tuttu paikka, pääministeri Karjalainen. Kyllä se on hyvin tuttu talo. Mutta se varmaan on hiukan muuttunut lapsuutenne päiviltä. Talo ei ole paljon muuttunut, mutta maisema on aika paljon muuttunut. Sinne on maisemaan ilmaantuneet sähköjohdot, joita siihen aikaan ei ollut, liiketaloja, ja maantie on paljon parempi kuin siihen aikaan. Oliko tuo postitoimisto jo silloin vanhempana aikana, jotka näemme kuvassa juuri? Kyllä se on ollut vuosikymmeniä siinä talossa. Ja sisärinen hoitelee nyt? Hän hoitelee sitä nykyisin. Tässä on sisarussarjan kuva. Siinä oli varmaan tämä vasemman puoleen, hän oli te. Kyllä. Tai millainen ylimalkaan on normaali työpäivänä meno? No, täsmällisesti sitä on aika vaikea sanoa. Siihen kuuluu tietysti hyvin paljon erilaisten asiapapereiden lukemista, neuvotteluja ulkopuolisten henkilöiden kanssa ja valtioneuvoston jäsenten kanssa. Siihen kuuluu hallituksen istuntoja ja hallituksen eri ministerivaliokuntien istuntoja, ja sitten on erilaisia tilaisuuksia ulkopuolella valtioneuvosto, jossa hallituksen edustajana täytyy käydä ja niin poispäin. Se on hyvin vaihtelevaa ohjelmaa. Seppo, miten tämä ministeriura alkoi, jos lähdetään kuitenkin siitä liikkeelle? Niin, no, hänhän tuli nuorena miehenä 57 muistaakseni, tuossa se olikin seinällä jo ensimmäisen kerran ministeriksi Suksalaisen hallitukseen, toiseksi valtiovarainministeriksi, jatkoi sen samoilla lämpimillä sitten Fiantin hallituksi, joka oli siis virkamieshallitus. Se vuonna 57 tuli, eli siis hän oli 34-vuotias nuorena miehenä ministeriksi, ja sitten siitä jatkui ura, se oli sitten Suksalaisen hallitus sekin kauppa- ja teollisuusministerinä, ja sitten tästä talousvaikuttajan alusta hän siirtyy sitten ulkopolitiikkaan. Se talousvaikuttaminen jatkui tietysti vielä järeämmissä asemissa kuin oli alkanut, mutta siirtyy tämä ulkopolitiikkaan, jos hän oli sitten erittäin monen hallituksen ulkoministeri, moninkertainen ulkoministeri perään jälkeen, sekä keskustajohtoisten että demarijohtoisten hallitusten ulkoministerinä. Ja onko se niin, että tänäkin päivänä Ahti on näissä ministeritilastoissa, niin kyllähän vissiin vielä mitalisijoilla on. Kolmanneksi pitkäaikaisin ministeri tällä hetkellä. Hän oli kaikkiaan 12 hallituksessa. Se on varmaan lyömätön ennätys. Joo. Siinä on tavoitetta nuorilla. Siihen aika hallitukset olivat tietysti lyhytikäisempiä kuin nykyään. Mutta Karjalainen kuitenkin, vaikka hän oli lähellä Kekkosta ja oli ollut puolueessakin töissä, niin kuitenkin hän ei pidetty varsinaisena puolueen kentän miehenä. Miten se kuvaisi hänen suhdetta maalaisliittoon, keskustapuolueeseen 50-60-luvulla? Hän oli kuitenkin puolueen hallituksen jäsen ja sitten myös puoluehallituksen työvaliokunnan jäsen. Hän siis kuului muodollisesti ottaen sisäpiiriin. Helsingin piiri ilmeisesti asetti hänet aina puoluehallituksen jäseneksi, ja hän oli siinä korvaamaton tyyppi. Hän oli kuitenkin tukipylväs niissä puoluehallituksen kokouksissa sisäpiirissä, ja silloin kun aina kun mentiin talouspolitiikan järeisiin asioihin tai ulkopolitiikan ja idänpolitiikan järeisiin asioihin, niin kyllä se Ahtilla oli se ensimmäinen viulu käsissä. Hän määritteli silloin linjan, eikä siinä ollut kyllä muilla paljon mitään nokan koputtamista, vaan pikemminkin sitä säästelyä, että näin tässä on hyvä mennä. Kentänä hoiti virolainen, että kenttäasiat. Mutta Ahti oli sisäpiirissä vaikuttava tyyppi. Se jännitehän, joka tietysti oli syntymässä, niin se aika vähän kuitenkin näkyi puolueen elimissä. Tämä Ahtin asema, tämmöinen faktinen asema, ilmentyi myös sillä tavalla, että kun oli isoja puoluekokouksia, puolueen valtuuskunnan kokouksia,
niin Ahtilla oli aina vakio puheenvuoro ja aina vakio otsikkoinen puheenvuoro. Se oli talous- ja ulkopoliittinen katsaus. Se oli aina tällä nimellä. Talous- ja ulkopoliittinen katsaus, tohtori Ahti Karjalainen. Jussi puhui yleispolitiikan, siis virolainen, mutta Ahti piti talous- ja ulkopoliittinen katsaus. Se kertoo siitä, mikä oli se Ahtin rooli silloin ja mikä se työjako oli puolueensa. Mutta eihän mikään puolueenmies ollut siinä sanan tämmöisessä kenttämielessä. Mutta siis se puolueessa oli jo silloin niin kuin kaksi organisaatiota. Tämä koolinja oli organisoitunut tietyllä tavoin sinne sisälle, jolla oli oma asema. No varmaankin sitten myöhemmin se organisoitui niin kuin väkevälläkin tavalla 70-luvulla ihan erityisesti huipentuen sitten siihen presidenttiehdokaskamppailuun, joka sitten laukesi niin kuin laukesi syksyllä 1981. Hän oli kansanedustajana vasta vuodesta 1966 lähtien, mutta 1966-1979 Mikkelin vaalipiiristä. Onko Jukka Juusella muuten täällä? Jukka ei ole paikalla. Miten sä arvioit Ahti Karjalaisen profiilia sitten kansanedustajana? Se on kuitenkin pitkä pätkä, 14. 13 vuotta vai kuinka monta joo. Tulee? Sinähän hänet voitit aina näissä vaaleissa. 72-75 äänimäärissä. Ahti sai varmaan ensimmäisessä vaaleissa ihan kopsakankin äänimäärän. Mä luulen, että häntä piti houkutella ehdokkaaksi. Hän ei ollut kovin innokas lähtemään eduskuntavaaleihin. Hän ei ehkä pitänyt tuon tyyppisestä poliittisesta työstä kulkea kentällä, tavata paljon ihmisiä, tehdä vaalikampanjaa. Se oli ehkä hänen ominta aluettaan. Se oli vähän epämukavuusalueella, niin kuin tänä päivänä ehkä asia ilmaista asia. Mutta hänellä oli erittäin kovia tukimiehiä Mikkelin läänin vaalipiirissä. Tiihosen Yrjöä ja sen kaltaista kovaa tukimiehistä. Sinä varmaan erikin tunnet sieltä, tunsit ja tunnet niitä varmaan vieläkin. Hänet varmaan piti houkutella. Ne tukimiehet kyllä tekivät hänen puolestaan kovaan työn kentällä, että Ahti tuli reippaasti aina kyllä läpi. Rooli eduskunnassa, niin se oli varmaan aika matala profiili. Hänellä oli päähommat hallituksessa ja Suomen Pankissa ja tämän luokan asioissa, mutta ei niinkään siinä eduskuntatyön puurtamisessa, missä valiokunnissa istutaan ja hoidellaan niitä asioita. Hän oli vähän niin kuin omassa luokassaan oleva ja myös omalla tasollaan oleva kansanedustaja. Joo, kyllä näin oli, että vaikka hän ei ollut siellä aktiivinen sillä kentällä, niin olihan meille kuitenkin tämmöinen voimavara, että jos oli joku asia, tai Mikkelin vaalipiiristä valtioneuvostoon päin, kyllä Ahdilla oli aina aikaa. Että kyllä me saatiin sitä kautta aina koukattua pääsy, ja hän kyllä siihen kiinnitti huomiota. Toinen puoli tietysti oli se, että oli hänellä näihin myöskin yritysjohtajia joihinkin läheinen suhde. Arni Aarnio rakensi silloin Pelloksen tehtaat. Ristiina, joka on edelleenkin muuten yksi suurin pioneerijohtaja Suomessa. Mulla on vaan mieli kuva yhdestä hetkestä, kun muistan hänet eduskunnan valiokunnan jäsenenä. Tämä oli kesällä 1972, kun Paasion vähemmistöhallitus oli neuvotellut EC-vapakauppasopimuksen. Ja sitten kutsuttiin ulkoisen valiokunnan koolle, oli varajäsen siellä. Ja sitten esitteli sitä tulosta ja Kekkonen oli juuri päättänyt, että tämä hallitus ei sitä sopimusta allekirjoita. Vaan se vaan parafoidaan. Tarina kertoo, että neuvotteluvaltuuskunta oli kuullut tämän tuolla Brysselissä, isossa kabinetissa, jossa isännettä piti Pentti Uusivirta. Kerrottiin, että linnasta tulee soitto. Ja Pentti Uusivirta nousi, kaikki oli hiljaa. Keskustelu päättyi Pentti Uusivirran sanoihin, että leikitte isämaan asialla. Mutta se oli tarina voi olla väärä, mutta tämän Matti Uusitalo tämän kertoi. Mutta tilanne oli se, että ne oli tietysti ihan varmoja, että tämä homma päättyy tähän, mutta Kekkonen katsoi, että tarvitaan laajemmat hartiat ennen kuin tämä sopimus allekirjoitetaan. Tämä pääjohtajan huomautus siitä, että Ahtilla oli nämä yrityskontaktit vahvoja, hänellä oli varmaan tämän idänkaupankin roolin perusteella, johon kohta varmaan mennään, niin sieltä oli syntynyt tietty verkosto, yritysjohtajien vuorineuvoston verkosto, jotka tarvitsivat Ahtin apua, ja he sitä auttavat myös Ahtia omalla tavallaan. Tämä koski myös Mikkelin läänin elinkeinoelämää ja yritysasioita. Kaustisen Veikko muun muassa Mikkelin kaupungissa oli erittäin ankara Ahtin tukimies. Yrittäjien puheenjohtaja. Tämä Arnio tässä jo mainittiin, Pellos Puhos tehtaan Ristiinassa ja Kiteellä. Kiteellä oli pois Karjalan puolella. Että kyllähän Ahtin kannatus tuli varmaan paljon myös näiden merittien perusta. Tiedettiin, että Ahti sen pystyy hoitamaan, jos joku ylipäätään tämä meidän hankkeemme tänne Mikkelin lääniin. Joo, kyllä se oli todella arvostettu siis Mikkelin alueella, mutta sitten oli myöskin se tietty kova koolinen vastus, joka sitten putkahti välillä esille. Ja tuli mieleen, kun 72 sitten Mikkeli lysytäytti 100 vuotta ja
menin Ahtia tapaamaan eduskunnan kuppilassa ja kysyin, että lähdetkö Lyseon 100-vuotisjuhliin. Niin hän sanoi, että en lähde, minua on loukattu siellä enemmän kuin minua on koskaan loukattu. Mitä on tapahtunut? Hänet kutsuttiin puhumaan 100-vuotisjuhlapuheeseen, puhe pitämään siellä. Sitten tuli ilmoituskirje senioreilta, jossa kerrottiin, että kutsu onkin peruttu, että olemme vaihtaneet puhujaa. Ja syy oli se, että näitä sanoja käytti, se vanha natsi Tauno Jalanti junttasi tämmöisen päätöksen. Ja Tauno Jalanti hän oli kova Kekkosen vastustaja ja oli myöskin karjalaisen vastustaja. Ja se kantoi näin pitkälle tämä tarina. Mutta hyvä, mennäänpä sitten tähän idänkauppaan, joka on tietysti huomattavan tärkeä asia. Ja tästä on pieni videopätkä myös. No tämä videopätkä sinänsä ei ihan suoraan liity idänkauppaan, mutta niihin aikoihin, kun karjalaisen talouspoliittinen rooli oli vahvimmillaan. Ja tässä on kappale pääministerin haastattelutunnilta, jossa hän kommentoi Suomen Pankin rahapolitiikkaa ja hallituksen toimia. Olisi jouduttu hoitamaan tätä vaihtotaseongelmaa. Hallituksen vaihtotasepaketilla ja Suomen Pankin korkopäätöksellä, niin hintataso on kehittynyt suunnilleen niin kuin UKK-sopimusta tehtäessä edetty. Ei hinnat ole nousseet enemmän. Se, mikä on ollut enemmän, sen sanon aivan suoraan, se on vaihtotasepaketti, johon osallistuu toisaalta hallitus ja Suomen Pankki korkopäätöksellä. Ja se on näiden elinten velvollisuus hoitaa Suomen maksutasetta. Ei se velvollisuus kuulu millekään järjestöille. Mä ymmärrän hyvin, että se tuli monille yllätyksenä tämä. Mutta kun maassa nostetaan tuloja yli sen, mitä meillä on ulkomailta, ja ostetaan tuontitavaroita yli sen, mitä meillä on tuloja ulkomailta, niin se on meidän velvollisuutemme panna jarruja tälle kehitykselle. Muutenhan Suomi menee tietysti, jokainen tietää, mitä kohti me kuljemme. Kuljemme devalvaatiota kohti, ellemme me yritä estää tällaista vaihtotasekehitystä. Ja tietysti se tuntuu hintojen korotuksina ja koron korotuksina, kun Suomen Pankki päätti myöskin korkoa nostaa. Ja toki sen tarkoitus oli, että se tuntuu. Eihän sillä muuten mitään merkitystä ole. Nyt minä olen havainnut sanottavan, että vaihtotase on silti alijäämäinen, vaikka tällainen maksutasepaketti toteutettiin. Se on tietysti totta, mutta kukaan ei sano sitä, kuinka alijäämäinen se olisi, ellei tätä olisi toteutettu. Olen varma, että se alijäämä olisi vielä huomattavasti suurempi. Ja kun näihin toimenpiteisiin keväällä käytiin, niin hallituksen taholtahan silloin suoraan sanottiin, että meillä on se käsitys, ettei niilläkään toimenpiteillä pystytä vielä maksutasetta hoitamaan, vaan tarvitaan muita. Paraikaa on käynnissä viennin edistämiskampanja. Suosi suomalaista kampanjaa. Joo, tässä menee vähän meni sivuun sitä mun johdosta, mutta siis se todellinen suuri rooli ja karjalaisella on idän kaupassa. Kyllä, kyllä. Ja jos lähdetään, jos Juha ensin, niin voisit kertoa, että miten hänelle tämä rooli tuli. Hän oli siis Suomen Pankissa johtajana ministerinä ja sitten hän ajautui tähän talouskomissioon. Niin, en tiedä ajautuuko, mutta hän oli tosiaankin solminut henkilökohtaiset suhteet tähän neuvostoliittolaisen vastapuoleen Nikolai Patolitseviin, jonka kuva on juuri tässä. Ja he voi sanoa, että he kahteen Pekkaan hoitivat korkeammalla tasolla tätä Suomen ja Neuvostoliiton välistä kauppaa neljännesvuosisadan ajan, koska Patolitsev oli toisella puolella koko ajan ulkomaankauppaministerinä ja Ahti Karjalainen ensin täällä ministerinä ja sitten talouskomission puheenjohtajana vuodesta 1967 alkaen. Ja se postihan oli tietysti koko ajan tärkeä, koska talouskomissio, kun tämä oli kahdenvälistä vaihtokauppaa, bilateraalikauppaa, niin talouskomissio laati ne tavaraluettelot ja jakoi ne sitten suomalaisten yritysten kesken, että ketkä sai tavaran toimittaa. Neuvostoliitto ja Suomen Pankki sitten maksoi, koska bilateraalinen kauppa ruplia ei käytetty, vaan Suomen Pankki maksoi markoilla nämä toimitukset ja kirjattiin sitten Neuvostoliiton velaksi siinä määrin, kun sieltä sitten taas ei tuotu muuta tavaraa. Että oli tämmöistä tavallaan Suomen Pankin rahoittamia vientitoimituksia. Ja tämän merkitys tietysti sitten 70-luvun alussa, kun öljyhinta kolminkertaistui ja idänkauppa samantien kolminkertaistui. Sehän nousi Suomen ulkomaankaupasta lähelle neljännestä. Niin talouskomissio ja siellä tehtävien päätöstä, joissa sitten valittiin, että millä firmoille nämä Neuvostoliiton saamat öljytulot jaetaan, niin Karjalaisen roolihan on erittäin tärkeä ja hän
solmi ei mikään ihme, niin erittäin läheiset suhteet sitten suomalaisen suurteollisuuden johtoon. Miten Seppo arvioisit tämän idänkaupan vaikutusta karjalaisen asemaan politiikassa ja taloudessa? Aivan keskeinen. Sanonpahan tuosta äskeisestä filminpätkästä, että siinä ehkä Ahti oli niin kuin vahvimmillaan ja terävimmillään ja voimakkaimmillaan kaiken kaikkiaankin, arvioisin näin. Mutta tähän pääjohtajan kysymykseen, niin kyllähän se ajatellaan Ahti valtiollis-poliittista elämäntyötä, niin kyllä se on sitä kärkeä, sitä kovaa kärkeä tämä idänkauppa, kaikki mikä siihen liittyi, hankkeet, työmaat, ja se leipä, joka sitä kautta tuli sitten suomalaisille pitkältä ajalta. Ja siinähän tässähän toteutui se, että politiikka ja talous löivät kättä toisille, niin kuin ne löivät muuten tänäkin päivänä, löivät kättä toisilleen. Eikä pelkästään vaan siis täällä meidän oloissamme, vaan kaikkialla talous ja politiikka kulkevat käsi kädessä, enemmän taikka vähemmän. Silloin se oli noissa olosuhteissa. Ja mä kyllä katson, että Ahtin elämäntyö niin valtiollis-poliittisesti, niin se kyllä on suurimmillaan, se on juuri tämän idänkaupan aika suverenissa hoitamisessa Suomen puolelta noinkin pitkällä ajalla. Se toi myös hänen sitä poliittista kannatusta ja sitten myös varmaan vahvisti sitä käsitystä, että tuo Ahti se saattaisi olla Urho Kekkosen työn jatkaja presidenttinä sitten joskus. Että mä uskon, että näilläkin asioilla on linkki keskenään. Vielä yksi kysymys idänkaupasta. Miten, Juha, arvioisit taloushistoriaa tutkineena, että miten tämä idänkauppa vaikutti Suomen taloudelliseen ja teollisuuden kehitykseen? Siinä oli myönteisiä ja kielteisiä vaikutuksia. Sillä oli myönteisiä ja kielteisiä vaikutuksia. Sen yleisesti tunnettu vaikutus on se, että karjalaisen toimijassa tässä tehtävässä niin koettiin kaksi isoa öljykriisiä. Ja molemmissa tapauksissa Suomen tilanne oli hiukan toisen kuin muissa länsimaissa, koska suomalaiset pystyvät maksamaan tätä öljylaskua niin kuin omilla toimituksilla eikä kovalla rahalla. Ja sen takia nämä lyhyen aikavälin työllisyysvaikutukset Suomessa oli ekspansiiviset näillä öljykriiseillä. Ja molemmissa tapauksissa Suomessa käynnistyi semmoinen hurja noususuhdanne tämän öljykriisin seurauksena, toisin kuin muissa länsimaissa, mutta molemmissa tapauksissa ajauduttiin sitten tämän noususuhdanteen niin kuin katkettua niin sitten vakaviin tasapaino-ongelmiin. Ja 70-luvun öljykriisin ja sen aiheuttaman noususuhdanteen jälkeen meillä tuli sitten tämä IMF-kriisi 75-76, jonka aikana nimitettiin sitten Miettusen hätätilahallitus ja Suomi solmi IMF-paketin tasapainottaakseen maksutaset, että kyllä siis sillä oli lyhyellä aikavälillä tämmöiset suojaavat vaikutukset, mutta kyllähän saitti myöskin tasapaino-ongelmia, kun sen kaupan paino oli niin valtavan suuri. Kyllähän tietysti yrityskohtaisesti myöskin oli suuri vaikutus, jos katsotaan jotain konetta tai Nokiaa, niin nehän teki paljon rahaa idässä ja investoi sille sitten kaiken länteen ja yritysten kehittämiseen. Kyllä. Koko Suomen metalliteollisuushan tähän aikaan ja teknologiateollisuus voi sanoa, niin sen syömähammassa oli tämä idänkauppa ja metsäteollisuus suunnattu sitten länteen. Ne, jotka jäi yksi riippuvaisen idänkaupasta, niille kävi sitten huonosti. Myöhemmin, kyllä. Paitsi Nokia tietysti. Joo. Sitten teki hämmästyttävän tempun ja transformoi itsensä ihan toiseen malliin. Joo, idänkauppa oli se karjalaisen suuri alue, jossa hän menestyi ja sai paljon asemaa ja vaikutusvaltaa. Sitten 70-luvulla hänen suhteensa Kekkosen alkoivat kärjestyä ja 77 ne katkesivat. Miten Seppo kuvaisi tätä prosessia? Milloin kuulit siitä? Vastaan tähän, mutta totean vielä sen tähän Ahtin elämäntyöhön liittyen, että hän oli EFTA-neuvotteluissa keskeinen mies Suomen puolelta, EFTA-neuvotteluissa. Ja tähän on pakko sanoa, että se vaan pääsee unohtumaan tästä politiikan taloudellisesta kytkennästä, että hän edusti silloin tietysti Kekkosen tukimiehenä ja apumiehenä sitä Kekkosesta ajattelutapaa, että kun poliittinen luottamus on Moskovaan päin kunnossa ja vahvana, silloin voidaan liikkua lännessä erittäin pitkälle integroitua näissä kaupallis-taloudellisissa asioissa. Hän oli sitä samaa koulukuntaa. No, se oli se. Tämä välirikko, niin siitä voi olla monenlaisia teorioita. 77 se tapahtui, se välirikko. Ja varmaan siinä taustalla oli kysymys siitä, että Urho Kekkonen koki epäilyä Ahti Karjalaisen lojaaliutta kohtaan, että Ahtilla on omia pyrkimyksiä
kalifiksi kalifin paikalle, jossa saa käyttää tämmöistä vähän rumaa termiä, mutta tämä mä sanon hyvän tahtoisesti. Tämmöinen epäluulo varmaan oli olemassa, ja siinähän oli tällaisena keissinä tämä Pariisin rauhansopimuksen juhlatapahtuma 30 vuotta piti juhliman, ja siinä oli juhlapuhujasta kysymys, ja siihen sitten rupesi kytkeytymään kaikenlaista epäluuloa, joka sitten päätyi tällaiseen suhderäjähdykseen niin, että näiden kahden pitkäaikaisen työtoverin ja varmaan ystävänkin välisuhteisiin tuli välirikko. Siinähän kansliapäällikkö Perttunenhan varmaan Urho Kekkosen pyynnöstä laati tietyn muistion, jonka muistioon oli sitten koottu näitä näkökohtia, jotka rasittivat ainakin Urho Kekkosen mielestä tätä lojaaliutta, Ahtikaisen lojaaliutta suhteessa häneen. Näin tämä otenkin tämän näin, omin sanoin. Täällä jo 77 tämä asia tapahtui, mutta se ei niin kuin lauennut tämä suhde niin kuin 77. Ja 78 muista yhden tapauksen, täällä muista yksi toinenkin henkilö. Silloinhan Kekkonen oli sitten viimeistä kertaa presidenttiehdokkaana. Ja suuri vaalijuhla pidettiin Suursella ammattikoululla Mikkelissä, jossa pääpuhe, jossa Kekkonen piti kehua, oli annettu karjalaiselle. Ja me oltiin siellä paikalla. Täällä on Helsingin Sanomien tuollainen poliittinen toimittaja paikalla, joka raportoi sitä Helsingin Sanomille. Voisitko Janne Virkkunen kertoa, mikä vaikutelma sitä puheesta syntyi? Joo, se oli erittäin erikoinen tilaisuus. Se sali oli tietenkin täynnä. Ja sitten muistetaan se, että siitä oli epäselvää keskustapuolueessa silloin, että ryhtyykö Ahti Karjalainen valitsijamies ehdokkaaksi vai ei, ja sitten hän kuitenkin päätti ryhtyä siihen ja näin poispäin. Sitten tämä puhe oli kummallinen. Ahti nyt ei ollut mikään suuri retoorikko, niin kuin me kaikki varmaan tiedetään, mutta hän, se oli hyvin kummallinen puhe. Hän puhui hirveän hitaasti, hän takelteli siinä puheessaan, ja minä tein siitä tietenkin muistiinpanoja, ja siitä ilmestyi sitten Hesarissa semmoinen, mä luulen, se oli semmoinen parin kolmen palstan juttu, ja mä mainitsin siinä, että Ahti takelteli puheessaan. No se tulkittiin tietenkin Helsingissä niin, että se oli ottanut, mutta tästä ei ollut ollenkaan kysymys. Hän oli täysin selvä, hän oli vaan niin uskomattoman hermostunut. Mehän tietenkin tiedettiin Hesarin toimituksessa ja toimittajapiireissä muutenkin, että näitä huhujahan siitä, että mikä on suhde Kekkosen ja Karjalaisen välillä, niin niitähän kiersi. Me ei tiedetty varmasti, me tiedettiin, että siellä oli ongelmia, mutta tämä oli, ja nyt tietenkin sitten jälkikäteen, kun on selvinnyt, mitä kaikkea siellä on taustalla, niin mä erittäin hyvin ymmärrän, että tämä puhe oli erittäin vaikea Karjalaisen pitää. Hän pääsi sen ehkä nyt puolittain jopa kunnialla loppuun, mutta että se oli hyvin erikoinen kokemus. Ja vastausa me saatiin sitten myöhemmin, että tämä oli se tausta, jota silloin ei tietenkään tiedetty. Joo, kun oli siinä valitsijamiesten ehdokkaana eturivissä, niin oli sellainen tunne, että hänellä niin kuin happi meinaa loppua. Hän ei saa hengitettyä sen puheen aikana, siihen tuli tämä katkonaisuus. Ja monille meille, jotka ei tiedä tämä sisäpiiriasiaa, niin tämä oli ensimmäinen kerta, jossa tiedettiin, että tässä on jotain dramaattista juuri vaalien jälkeen. Kekkonen valittiin. Kekkonen valittiin aika suurella äänimäärillä. Me oltiin melkein kaikki hänen kannattajiaan niissä vaaleissa. Että muutama harva jäi toiselle puolelle. Välitikon jälkeen kuitenkin sitten Karjalainen palasi Suomen Pankkiin johtokunnan varapuheenjohtajaksi, jossa hän oli ollutkin. Ja kun Koivisto taas 79 siirtyi pääministeriksi, niin Karjalainen, että sitä tuli silloin VT-pääjohtaja. Juha Tarkka, missä tilassa oli maan talous 79? No Karjalaisesta nousi Suomen Pankin johtoon tosiaankin sen takia, että kun hänen ministeriuransa katkesi tähän välirikkoon ja toisaalta Suomen Pankin edellinen varapuheenjohtaja Aare Simonen oli kuollut, niin Karjalainen oli varapääjohtaja, ja sitten kun Mauno Koivistosta tuli pääministeri, niin Karjalainen nousi talon johtoon. Silloin Suomi oli hurjan noususuhdanteen alussa.
Suomi oli devalvoinut vuosina 1977-1978 ja hallitus oli käynnistänyt elvytyspolitiikan ja sitten vielä lähti öljyhinta nousemaan, niin että idänkauppakin rupesi vetämään. Ja ajan siinä karjalaisen pääjohtajuuden, varapääjohtajuuden tai VT-pääjohtajuuden johtava teema siihen vaiheessa oli valuuttakurssipolitiikka. Vasemmistopuolueet vaativat inflaation hillinnän takia revalvaatiota ensimmäistä kertaa Suomen historiassa ja inflaation hillitsemiseksi ja noususuhdanteen taltuttamiseksi, mutta Ahti Karjalainen onnistui sen sitten erilaisten manöövereiden kautta torpedoimaan, että varsinaista isompaa revalvaatioita ei sitten tullutkaan, vaan pari vähän semmoista pienempää liikettä. Ja hän tavallaan tässä mielestäni teollisuusmiesten toivomuksesta ajoi tämmöistä pehmeämmän markan linjaa. Ja sitten kun tämä öljyn hinnan nousun jälkeinen idänviennin kasvu oli, sen pohja oli tavallaan poistunut, kun tämä öljyhinta taas alkoi laskea, niin talouskomissio salli kuitenkin idänviennin jatkua, ja näin Neuvostoliitto sitten velkaantui Suomelle, ja Ahti Karjalainen sitten rahoitti sen tilapäisen aika isonkin ylijäämän Suomen Pankin rahoista, ja sitten se siirrettiin vielä korottomalle sulkutilille, että neuvostoliittolaiset ei olisi tarvinnut lyhentää sitä velkaansa välittömästi. Että hän oli tämmöisen niin kuin sekä valuuttakurssipolitiikan että idänkaupan politiikan puolella niin voimaperäisen viennin edistämiseen ja näiden vientiteollisuusintressien edustaja minusta siinä vaiheessa. Mennään sitten eteenpäin. Tulee 1981 kesä. Presidentti Kekkonen palaa Islannista. On sairastunut. Eri vaiheiden jälkeen Kekkonen eroaa. Silloin syntyi esille kenestä hänen seuraaja. Ahti Karjalainen oli yksi ehdokas. Oliko hänen ehdokkuudensa realistinen? Voitko kertoa vähän keskustan sisäisestä vaiheesta tämän ehdokkuuden suhteen? Tästä on vain 34 vuotta. Silloin keskustalla oli hyvin nuori puoluesihteeri. Oli myöskin SDP:llä samaan aikaan. Sehän piti tietenkin keskustapuolueen sisällä ratkaistaman sääntöjenkin mukaan puoluekokouksessa se ehdokkuus Karjalaisen ja Virolaisen välillä. Kokoushan pidettiin sitten tuolla Kuopiossa, ylimääräinen puoluekokous marraskuun loppupuolella jäähallissa, kylmähkössä jäähallissa, mutta kuumatunnelmaisessa kokouksessa. Silloinen keskustan puoluejohto Väyrynen ja meikäläinen puheenjohtaja puoluesihteeri, me olemme Karjalaisen takana. Kun me otimme tämän kannan puolueelimissä, niin kyllä me tiesimme, että tässä tulee käymään niin, että Johannes Virolainen voittaa tämän kilpailun. Hänellä on kentällä niin kova kannatus. Puolueen eliitissä johtoportaissa Karjalainen kyllä ilman muuta ylivoimainen suhteessa kahden suhteen yhteen, mutta kun mennään kentälle puolikosedustajien pariin, niin se on täsmälleen päinvastoin. Jussi voittaa kahden suhteen yhteen. Mutta olimme myös ihan varmoja siitä, että Jussi valitaan presidenttiehdokkaaksi, niin tulee käymään, että Mauno Koivisto on presidentti. Että hän on presidentti joka tapauksessa, oli meidän ehdokkaamme kuka tahansa. Ja näinhän sitten loppujen lopuksi kävi, mutta me valitsimme sen tien, että me olemme Ahti Karjalaisen takana, ja siinä tuli sitten puoluekokouksessa oikein rökäle tappio puoluejohdolle, josta sitten jää pieniä säröjä kyllä puolueen sisään. Mä muistan, kun Ahti käytti puheenvuoron siellä Kuopion puoluekokouksessa, molemmat puheenjohtajat esiintyivät, Jussi oli hyvin lennokas, niin kuin hän aina oli, näki jo siinä aplodeista, että kyllä tässä voittaja puhuu. Ahti puhui, hyvin asiapitoinen puhe, ja hän lopetti sen sanoihin, tässä seison, enkä muuta voi. Hän lopetti tällä tavalla. Vähän dramaattinen loppu. Ja sitten kävi niin kuin kävi. Siitä sitten ei kuulu enää tähän tämä story, mutta kerronpa vaan, että keskustan sisäinen tilanne sitten selkeytyi ja rauhoittui 2-3 vuoden sisällä tämän Kuopion paukauksen jälkeen. Kyllä tämä Karjalaisen vahva idän suhde ja idänkaupparooli näkyy tässä vaalitaistelussa kahdella tavoin, että kyllähän silloin kesällä näissä molemmissa kirjoissa kuvataan se oikein, että kyllähän Viktor Valimirov Helsingissä kertoi ja muut, että kyllä se Karjalainen on se, joka me parhaimmin tunnemme, ja tämä oli tiedossa. Mutta toinen, joka oli mielenkiintoinen operaatio, että nämä teollisuuden vuorineuvostot julkaisi ison ilmoituksen Karjalaisen puolesta, vaikka hän ei mainittu silloin syksyllä.
Muistan vaan sen, että se vaikutti Koivistoon voimakkaasti. Että hän sai siihen vähän terästä vaalitaistelua, jota kovasti kaivattiin siihen tämä saakka. Julkilausumahan oli todellakin ennen sitä keskustan puoluekokousta, jolloin siis kamppailtiin, että kumpiko se on, virolainen vai karjalainen. Se oli siis sitä ennen, mutta totta kai pääjohtaja oikea siinä, että se tähtäsi totta kai sitten myös siihen varsinaiseen presidenttikilpailuun. Se julkilausuma. No sitten Koivisto valittiin presidentiksi ja sitten tuli samankin pääjohtajan valinta. Juha Tarkka, oliko Karaisen valinta itsestään selvä? No kyllä se siinä vaiheessa oli, koska hän oli varapääjohtaja ja ei siinä ollut varsinaisesti useampia kysymyksiä. Tässä on nyt videopätkä siltä ajalta, kun hänet oli juuri valittu. Kuinka paljon pääjohtajan henkilö tuntuu Suomen Pankin päätöksissä? No sehän on tietysti aina henkilökysymys. Minä olen täällä ollut johtokunnassa vuodesta 1958 ja hyvin monen pääjohtajan aikana, ja kyllä se tuntuu. Se on selvää, että pääjohtajalla on aktiivisempi ja voimakkaampi rooli, taikka sitten varovaisempi ja vähemmän näkyvä rooli. Onko mahdollista, että vuoden sisällä rahapolitiikassa voisi tapahtua iso muutos? No ei näillä näkymillä ole mitään suurta muutosta tapahtumassa, ja ennusteetkin nykyään ovat yleensä sentään osoittautuneet verrattain luotettaviksi, ja näin ollen ainakaan tällä hetkellä ei mitään suuria muutoksia ole vuoden mittaan odotettavissa taloudellisessa kehityksessä, mutta tämä on tietysti mitä suurimmassa määrin epävarmaa, koska kaiken kaikkiaan katsottuna niin tietysti myöskin maailmantaloudessa voi tapahtua mitä tahansa, ja se on aina kytkeytynyt myöskin maailman ja kytkeytyy maailman poliittisiin tapahtumiin. Millaiset yhteydet te pidätte maan hallitukseen? No ne ovat perinnäisesti hyvin kiinteät ja läheiset, ja varmasti jatkan sitä linjaa, jota tässäkin suhteessa olen noudattanut. Entä teidän oma suhteenne päivän politiikkaan? No olen sen jo julkisuudessa sanonut, että tässä tehtävässä niin en nyt ole niin kiinnostunut päivän politiikasta. Me on käyty Ahti Karilaisen uraa nyt pitkälti läpi, ja siinähän tuli sitten Suomen Pankissa semmoinen loppu, joka oli surullinen. Käydään se nyt lyhyesti kuitenkin läpi, kun se kuuluu tähän kokonaisuuteen. Seppo Kirjallisuus kertoi, että nämä viime vaiheet sitten vauhdittuivat lounastilaisuudesta, jossa 4 keskustajohtajaa kävi tapaamassa vaikuttajaa. Karjalaisten ystävää kävi tapaamassa Ahti Karjalaista. Voitko kertoa vähän siitä? Tiiviisti voisi sanoa, että Matti Ruokola oli silloin saanut selville, että pankkivaltuustolla on meneillään aktiivisuutta Ahti Karjalaisen erottamiseksi, puhutaan vuodesta 1983 kevät, erottamiseksi, ja Ruokala otti puheeksi tämän asian Väyrysen, Ahti Pekkalan ja minun kanssa. Ja 4 Pekkaan tulimme siihen tulokseen, että olisiko hyvä sittenkin puhua Ahtille itsellensä, että hän eroaisi, ettei tulisi erotetuksi. Niissä merkeissä pyrimme hänen puheilleen. Ahti sanoi, tulkaa tänne, hän tarjoaa tänne ruokaa. Tuli pikkusia kommelluksia siinä matkan varrella. Ja kun sitten selvisi se, että tämä nelikko, me nelikko olimme Ahtin luona pyytämässä, että hän eroaisi, ettei tulisi erotetuksi, niin, ja meillä oli paperikin sinne mennessä, että kun panet nimeen tähän, niin homma on silloin sinun puolestasi selvä juttu. Jälkeenpäin vähän huvittaa, vaikka asia oli kaiken kaikkiaan traaginen juttu. Hän suuttui tavattomasti, ja siinä meni varmaan kaverus- ja ystävyyssuhteita saman tien. Hän suuttui tavattomasti, mutta tarjosi kahvit kuitenkin sen lounaan päätteeksi. Ei mitään muuta kuin ne kahvit. Ja sanoi kaikille, että miten olen teihin luottanut ja niin edelleen. Se oli purkaus. Mutta sitten hän sanoi siinä lopuksi, sitä ei ole ehkä monessa paikassa aiemmin todettukaan, enkä ole myöskään tätä velille todennut aiemmin. Hän sanoi näin, että kun hänen seuraajansa valitaan, älkää valiko Kulberia. Tämä on hyvin mielenkiintoista, koska oli silloin pankkivaltuuston varapuheenjohtaja, ja pari päivää myöhemmin sitten nämä tapahtumat etenivät.
Karjalainen tuon haastattelun Iltalehden löyppi oli, että hän eroaa keskustapuolueesta. Presidenttikin alkoi silloin hermostua. Pankkivaltuusto kutsuttiin koolle myöhään illalla ja meillä oli semmoinen päätösehdotus, että me ei siis esitä hänen erottamistaan, mutta pyydetään valtioneuvostoa ryhtymään toimenpiteisiin, jotta luottamus Suomen Pankin johdon toimintakyky voitaisiin palauttaa. Mutta tämä on sama asia. Juuri kun tätä asiaa Matti Viatinen puheenjohtaja esitteli, Ahti Karjalainen tuli johtokunnan kokoushuoneeseen sisään. Kysyi, että mitä täällä puuhataan. Tämä oli aika hankala tilanne. Hän ei tiedä, mitä me puuhataan, eikä me tiedetty, että Ahti Karjalainen sitten sinne tulee. Mutta sen jälkeen tämä päätös tehtiin ja sitten hän nämä tapahtumat eteni nopea tahti ja hänelle tarjottiin mahdollisuus erota, hän kieltäytyi. Tarjottiin mahdollisuus siirtää sitä syksyyn, hän kieltäytyi. Hän lähti siitä, että hänet erotetaan. Näin tämä päättyi, mutta jos lopetetaan pieneen keskustelun siitä, että minkälainen hän oli ihmisenä. Mitä Seppo sanoisi Ahti Karjalaista ihmisenä? Vielä tuohon äskeiseen teemaan lyhyesti, että hän erosi keskustapuolueesta muutama päivä sen jälkeen, kun tämä erottaminen tapahtui, tai meidän käyntimme tapahtui, mutta palasi keskustapuolueesta muutaman vuoden kuluttua uudelleen. Ihmisenä isossa joukossa juro ja jörö mies, mutta sitten pienemmässä joukossa, vaikkapa näin kolmen kesken taikka vähän pienemmässä joukossa muutoin, niin hän oli seurallinen savolainen, ei tietysti mikään suupalttu, mutta seurallinen kuitenkin, viljelle myös huumoria, hyvin lämminhenkinen mies, ainakin minun mielestäni, pienessä joukossa. Hän on kaksi persoonaa samassa Ahdissa. Ja kyllä mä tuohon vain yhteen, mä en häntä niin hyvin tuntenut, mutta se tultiin samasta vaalipiiristä, oli tilanteita, ja jossa puhuttiin. Kerran muuten olin sitten hänen johtamassa valtuuskunnassa Beogradin etykokouksessa, ja sitten siellä istuttiin iltaan, niin alkoi muistella Russofin vierailua Suomessa 61. Hän kertoi, meni sitten Tamminiemen saunaan, niin sitten Russof alkoi kertoa, että oli ne Stalinin hautajaiset erityinen tapaus. Kun me Stalinin arkkua kannettiin, me katsoimme toisimme, kuka ehtii ensin, Berja vai me. Nämä on se hetkiä, jotka ei jotain koskaan unohda, mitä siinä kuuli. Sitten oliko Ahti Karjalainen lopulta velvollisuuden tuntonsa, kunnianhimonsa uhri, vai oliko tämä side Kekkosen liian läheinen? Mikä häntä niin painoi lopulta sitten eniten? Painoi taikka vaikutti. Minä vastaan tähän sinun hyvin hankalaan kysymykseen, että hän on niin velvollisuuden tuntoinen mies. Ja kulki sen tien, mikä varmaan Kekkonenkin vähän hänelle viitoitti, ainakin alkupuolella. Mutta kyllä se ehkä se päällimmäinen tai se voimakkaan häntä eteenpäin ajava sisäinen tunto oli kuitenkin velvollisuuden tunto. No, kun on politiikassa mukana noilla paikoilla, pitäisi olla myös kunnianhimoa. Ei sitä sovi missään tapauksessa kieltä. Hän oli lojaali Kekkoselle. Ja sitten mitä 70-luvun puolivälissä oikein rupesi tapahtumaan, niin siitä varmaan ehkä oli ihan viimeistäkään kirjainta vielä kirjoitettu. Mutta sanoisin kuitenkin, että Ahti oli velvollisuuden tuntoinen mies. Kyllä varmaan. Joku voi myöskin varmaan sanoa, että oliko hän sittenkin liian lähellä Kekkosta. Että suuria valtiaita ei pidä päästä liian lähelle. Että jää tilaa enemmän. Ja tämä saattoi olla se, joka hänelle sitten koitu rasitukseksi. Kumpi hän oli, Juha Tarkka, pankkivies vai poliitikko? No, hänhän oli siis Suomen Pankin, mä olen laskenutkin näitä kuukausia ja päiviä, niin kyllähän hän oli tavattoman pitkän ajan Suomen Pankin palveluksessa 30 vuotta. Ja siitä päätoimisestikin paikalla yli 12 vuotta, melkein 13 vuotta. Mutta vaikka hän näin paljon oli virassakin toimi Suomen Pankissa, niin kyllähän kuitenkin sitten profiililta oli ennen muuta poliitikko. Täytyy tietysti muistaa, että siihen aikaan Suomen Pankin johtokunnan jäsenen tehtävä oli vähän erilainen kuin nykyään, koska Suomen Pankin
ensinnäkin vaikutus, tai niin kuin toimiala oli paljon laajempi kuin nykyään. Ja pankissa oli 6 johtokunnan jäsentä, ja heidän alaisuudessaan varsinaista operatiivista johtamista suoritti 6 johtajaa. Eli nämä johtokunnan jäsenten tehtävät oli enemmän poliittisia ja tällaisia. Ja Ahti Karjalaisen tapauksessa ne liittyy nyt nimenomaan ulkomaankauppaan sitten ja siihen liittyviin asioihin. Eihän niin kuin siihen niin kuin rahapolitiikkaan varsinaisesti puuttunut. Se oli Rolf Kullbergin heiniä. Ja näin poispäin, että kyllä mä sanoisin, että hän oli poliitikko, joka oli töissä pankissa. Saanko ottaa vaan linkin tähän, että oli 6 johtokunnan jäsentä ja 6 johtajaa. Silloin olisi koko eturiviolon johtokunta ja johtajia paikalla. Nyt ei ole kuin Hakkaraan ja Honkapohja tuossa keskellä. On täällä jonkun verran tehostettu toimintaa. Niin se. Minusta hän oli asiapoliitikko, siis talouspolitiikkaan, idänkauppaan ja ulkopolitiikkaan vahvasti keskittynyt asiapoliitikko. Niin kuin totesimme aiemmin, ei mikään ammattipankkiri missään tapauksessa, siinä mielessä mikään pankkimies, vaan kyllähän oli asiapoliitikko. Ihan viimeinen kysymys. Mitä hänen elämäntyöstä jää jäljelle, kun nyt katsotaan sitä pitkää kaarta? Mitä Seppo sanoisi? Saanko 2-3 asiaa sanoa? Saa sanoa 3. Vähän niin kuin aiemmin tuossa puhuttiin, niin kyllähän se on tämä kaari, niin sosiaalista nousustahan se, siitä kertova kaarihan, se on huikea kaari, joka tapauksessa kertoo tästä yhteiskunnastammekin muuten samalla. Mutta sitten 2 muuta pointtia. Kyllä minusta, niin kuin aiemmin on tässä korostettukin, niin tämä hänen idänkauppaansa ja ulkopolitiikkaan keskittyvä elämäntyö, niin kyllä siitä on jälki jäänyt meidän yhteiskuntaamme. Ajattelutapakin on joka tapauksessa toivottavasti vielä elossa Suomen politiikassa. Ja kun tullaan kotoisiin asioihin, niin on pakko kyllä palauttaa mieleen näin savolaismiehenä se, että hän piti vuonna 1963 pääministerinä aika pitkällä Jouko Loikkasen luonnosteleman merkittävän aluepoliittisen puheen Sonkajärvellä, jossa hahmoteltiin suomalaista aluepolitiikkaa, isopolitiikkaa vuosikymmeniksi eteenpäin. Sitten kävi myös niin, että hänen toinen hallituksensa perusti Keran keskustan rahaston, jonka pääpaikaksi tuli Kuopio, vieläkin se pääpaikka, Finnveran pääpaikka Kuopio, joukostaan tuli ensimmäinen toimitusjohtaja myös tälle Keralle, että tämä kotoisen politiikan niin kuin pysyvä jälki kyllä aika pitkälle monillekin kiinnikkeillä liittyy Suomen alueelliseen kehitykseen ja aluepolitiikkaan, muistaa myös ne Mikkeliläinen aikaansaannukset. Kiitos. Kiitoksia Seppo ja Juha.